Tämmöstä ostin tuolta Prismasta, kun... No itse asiassa en tiennyt edes, että mitä ostan, kun uteliaisuuttani ostin, niin Green Tea Mochi. Miten tuo nyt sitten sanotaankaan? Mä oletin, että tää on jonkin sortin tämmöstä kahvileipää. No, se voi olla pikemminkin kuin teeleipää. Tuo tea viittaisi vahvasti siihen, mutta tuota... Mutta välillä pitää maistaa tämmöistä, kun ei sitä muuten voi yhtään niin kuin sanoa sitten, että onko se hyvää vai ei. Ja siltä ne sitten näyttää, että tota mun mieleen, mulle tuli niin kuin heti se ensi reaktio oli, että nämä on vihreitä kuulia. Mutta ei ne tietenkään niitä ole. Mutta tuota... Tuolta pehmeitä on ainakin tämmönen. Tää on vähän niinku tämmöstä taikinaa. Joo. Mutta tämä on niin kuin taikinaa kieltämättä. Mutta hyvältähän tämä maistuu lopulta. Joten kannatti koittaa. Tämä on tämmöinen mielenkiintoinen. Minkin tämmönen raikas. Nää on vähän niinku piparkakkutaikinan ja vihreän ton kuulan, vai mikä se nyt olikaan, risteytys. Tää on niinku tämä hyvin äkkinäinen luonehdinta tästä, mitä tää on. Mutta maistamallahan tämä aina selviää. Nyt on tämmöistä tällä kertaa. Moikka!